naisten liigan ylempi loppusarja on alkanut tänään PK HJK-pelillä ja palokissojen osalta se alkaa huomenna. Lähtötilannehan ylempää loppusarjaa on kaikkien muiden osalta varsin tiukka, eli sijat kakkosesta kutoseen on tällä hetkellä 3 pisteen sisällä. Tiia Savolainen, millä fiiliksillä loppusarjaa kohti? No Honka meillä nyt ekana vastassa, että totta kai lähdetään ottaa siitä revanssia, kun viimeksi hävittiin niille, niin sitten lähdetään voittaa jokaista peliä ja toivotaan sitten, että menee samalla lailla kuin viime kausi, että tullaan alta vastaan aina sitten voittoon. Entäs päävalmentaja Olli-Pekka Ojala, mitkä tunteet on ensin yläloppusarjasta ylipäätään? No varmaan kaikki, ketkä katsoo sarjataulukkoa, niin tietää, että äärimmäisen tasainen ja ei varmasti niin kuin, sinun niin kuin 5 hyvää peliä jäljellä, että se yksi peli ei sinänsä, yhden pelin tulos ei välttämättä merkkaa, vaan siinä merkkaa varmasti eniten se, että kuka pystyy esiintyä parhaiten niissä 5 niin kuin pelissä kokonaisuutena ja ottaa sitä kautta niin kuin sillä tasaisuudellakin ehkä pisteitä, että isoihin notkahuksiin ei ole varaa ja mä luulen, että meiltä se isoin notkahus on tällä kaudella nähty ja ja nyt voidaan niin kuin, tai nimenomaan kun Tiiakin sanoo, että vähän alta vastaan tai sieltä takaa, niin meillä on hyvät asetelmat lähteä tekemään sama huikea loppukausi kuin viime kaudella. Ja huomenna siis vastassa Honka, edellinen peli Espoossa 5-2 Nekkuun. Keväällä Honka kävi täällä ja silloin taas pallokissa tuli muistaakseni 3-0 parempi. Milläs mielellä huomisen? Joo, sit Honka vieraspelistä ollaan, niin kuin sanoin tuossa äsken pelaajillekin, niin tietty matka kulettu ja käännetty ne vaikeudet voitoksi ja ollaan menossa niin kuin erittäin hyvässä vaiheessa. Saahan tällä hetkellä noin pitempiaikaisesti loukkaantuneitakin, ketä on ollut niin kuin aika tärkeitä pelaajia sivussa, niin ehkä pikkuhiljaa jo mukaan ja jopa huomiseen kokoonpanoon, niin tosi hyvillä fiiliksillä lähdetään niin kuin Honkapeliin ja ennen kaikkea se niin kuin, ei mietitä mitään se Honka tekee, vaan ollaan mietitty tässä niin kuin, ollaan saatu peli käännetty nimenomaan sitä, että mitä me tehdään ja mitä meidän pitää tehdä paremmin. Ja tämä kaikki tekeminen tällä hetkellä viittaa siihen, että huomenna Honka ja sitten nämä loput pelit, niin me ollaan kyllä valmiita voittaa kenet tahansa. No, ja ylempi loppusarja siis pallokissojen osalta alkaa huomenna lauantaina Savon Sanomat Areenalla kello 17.30 Honkaa vastaan. Tervetuloa.